Äitini ei soittanut. Hän ei edes epäröinyt. Hän vain lähetti minulle tekstiviestin. Älä tule, perhe haluaa draamattoman häät. Heti perään siskoni Serena tykkäsi viestistä, ikään kuin poissaoloni olisi jonkinlainen lahja kaikille. Tuijotin näyttöä ja tunsin, kuinka sisälläni tapahtui hiljainen murtuma. Sellainen, jota ei kuule, mutta jota ei koskaan unohda. Joten kirjoitin takaisin. Hieno valinta. Ja sillä hetkellä lakkasin olemasta heidän turvaverkonsa. Heillä ei ollut aavistustakaan, mitä seuraavaksi tapahtuisi. Ennen kuin kerron sinulle kaiken, kerro minulle, mistä kuuntelet, jotta tiedän, etten ole yksin. Toivon, että voisin kertoa sinulle, että viesti järkytti minua. Mutta totuus on, että se vain vahvisti jotain, mitä olin vuosia yrittänyt olla näkemättä. Nimeni on Valentina, enkä ole koskaan ollut perheeni suosikki, en edes lähelläkään. Olin luotettava, järjestäytynyt, se, joka aina ilmestyi paikalle suunnitelman ja maksutavan kera. Se oli minulle osoitettu rooli kauan ennen kuin olin tarpeeksi vanha ymmärtämään, että voisin valita toisen. Ulkopuolelta katsottuna me näytti huolitelluilta, melkein kadehdittavilta. Äitini Marissa käyttäytyi kuin olisi syntynyt järjestämään täydellisiä juhlia, ja hänen hymynsä oli niin terävä, että se leikkasi huoneen kahtia. Isäni Edward kulki läpi elämänsä hiljaa sivuun astuen aina, kun konflikti lähestyi. Ja sitten oli vielä siskoni Serena, kaunis, rakastettu ja loputtomasti anteeksi annettu. Kun hän astui huoneeseen, ihmiset tekivät tilaa. Kun minä astuin sisään, ihmiset antoivat minulle vastuuta. Outoa on, että en pitkään aikaan välittänyt siitä. Olen ammatiltani projektipäällikkö. Pidän taulukoista, aikatauluista, värikoodatuista prioriteeteista. Rakenne on minulle järkevää. Ihmiset eivät aina, joten kun perhe pyysi apua Serenan häiden suunnittelussa, suostuin kuten aina. Se ei ollut edes kysymys. Hoidin talletukset, paikan koordinoinnin, valaistusryhmän, catering-aikataulut. Jokainen lasku päätyi pöydälleni ja maksoin ne epäröimättä. En siksi, että Serena ansaitsi sen, vaan siksi, että äitini odotti sitä. Vain yksi ihminen näki minut todella, isoäitini. Hänellä oli tapana kuunnella niin, että aika hidastui. Talon takana olevassa pienessä puutarhassaan hän leikkasi ruusuja ja kertoi minulle, että voima ei ole vain siinä, mitä kannat, vaan myös siinä, mitä kieltäydyt kantamasta. En ymmärtänyt sitä silloin. Luulin, että vahvuus tarkoitti sitä, että suostui kaikkeen. Mutta häiden lähestyessä pienet asiat kiristivät minua kuin jonkun toisen vetämät narut. Marissa kehui Serenan valintoja ja katsoi sitten minun valintojani kuin ne olisivat haitallisia. Edward toisti jatkuvasti, kuinka kiitollinen Serena oli, vaikka Serena ei ollut kiittänyt minua kertaakaan. Ja erään suunnittelukokouksen aikana, kun ehdotin vierasmäärän säätämistä budjetin mukaiseksi, Serena ei edes nostanut katsettaan puhelimestaan. Hän vain huokaisi ja sanoi, Val, etkö voi vain hoitaa asiaa, sinä hoidat aina. Tuo lause painoi mieltäni päiväkausia, silti jatkoin eteenpäin. Kävin isoäitini luona ennen jokaista tärkeää päätöstä, jotta hänen kotinsa rauhallisuus saisi minut takaisin tasapainoon. Hän aisti, että jotain oli vialla, mutta en halunnut rasittaa häntä. Hän oli jo nähnyt liikaa pettymyksiä tässä perheessä. Aamulla, kun sain tekstiviestin, jossa minut peruttiin kutsusta, istuin asunnossani tarkistamassa lopullista maksuaikataulua. Ikkunasta tuleva valo osui isoäitini minulle antamaan kaulakoruun, pieneen hopiseen riipukseen, jonka hän sanoi edustavan selkeyttä. Hasua, kuinka selkeys tulee aina juuri ennen kuin jotain menee rikki. Sinä päivänä tajusin, etten ollut osa heidän juhliaan. Rahoitin vain niitä. Ja ensimmäistä kertaa se totuus ei satuttanut. Se vakautti minut. Sen viestin jälkeen kaikki perheeni ryhmäkeskustelussa sai oudon kiillon. Liian iloinen, liian kuratoitu, kuin he kaikki esittäisivät yhtenäisyyttä, johon minä en kuulunut. Se oli ensimmäinen merkki. Toinen merkki tuli hiljaa melkein jännityksen varjolla. Marissa ilmoitti haluavansa hääviikon, sarjan ennakkotapahtumia, joilla tehdä vaikutus Serenan tuleviin appivanhempiin. Hän sanoi sen kevyesti, kun keskustelisi brunssivaihtoehdoista, mutta hänen katseensa liukui kohti isoäitini säästökirjekuorta, joka oli tiskillä. Jähmetyin. Hän yritti peitellä sitä, mutta tarkoitus oli selvä. He halusivat käyttää isoäitini rahaa, sitä vähän, jonka hän oli säästänyt hätätapauksia varten, rahastoa, jota hän suojeli kuin pyhää maata. Äiti, sanoin hitaasti, se raha ei ole sitä varten. Hän räpäytti silmiään kuin hämmentyneenä äänensävystäni. Valentina,
Älä ole dramaattinen. Serena menee naimisiin vain kerran. Katsoin Serenaa toivoen, että hän ymmärtäisi äitimme ehdotuksen merkityksen, mutta hän vain kohautti olkapäitään ja oikaisi uuden mekonsa hihaa, jonka olin hiljaa maksanut. Ei se ole iso juttu, Val. Isoäiti ei edes käytä sitä rahaa. Vatsani kiristyi. He olivat suunnitelleet tämän tai ainakin puhuneet siitä, kun en ollut paikalla. Myöhemmin samalla viikolla vein isoäitini pukujen sovitukseen. Hän liikkui hitaasti, mutta ylpeänä hänen kätensä oli lämmin kädessäni. Kun hän seisoi peilin edessä ja silitti kangasta lantionsa päällä, hän kuiskasi, kuulin äitisi puhuvan. He valmistelevat asioita ilman sinua. Hänen äänessään oli se vapiseva pehmeys, joka on ominaista vain totuudelle. Nielaisin epävarmana siitä, pitäisikö minun myöntää se, mitä jo tunsin. Sovitusavustaja kutsui meidät luokseen, ennen kuin ehdin vastata. 2 päivää myöhemmin tuli hetki, jolloin kaikki loksahti paikoilleen. Kävelin Marissan olohuoneeseen jättämään lopullisen aikataulun harjoitusillalliselle. Serena oli sohvalla puhelimensa kädessä, peukalo ryhmäkeskustelun yllä. Ai, hän sanoi huomatessaan minut. En tiennyt, että tulisit. Hänen äänensä ei ollut vihamielinen, se oli pahempaa, halveksiva. Marissa vilkasi minua. Vahvistamme vieraiden istumajärjestystä. Serena löysi paremman järjestyksen kuin se, jonka lähetit. Paremman, ei ystävällisemmän, ei oikeudenmukaisemman. Vain paremman, koska se tuli Serenalta. Sitten Serenan näytölle ilmestyi äitini viesti, se, jossa hän peruutti kutsuni. Aivan edessäni hänen peukalonsa naputti pienen sydämen sen vieressä. 1 tykkäys. Se ei aiheuttanut ääntä, mutta jotain sisälläni murtui hiljaa ja tuskallisesti, kuin ohut jää. Serena ei edes katsonut ylös. Hän vain lukitsi puhelimensa ja sanoi, se on paras tavalla. Kaikki ovat samaa mieltä. Kaikki. Muistan tuijottaneeni heitä kahta ja ilma tuntui yhtäkkiä liian raskaalta hengittää. Isoäitini sanat kaikuvat mielessäni. He valmistelevat asioita ilman sinua. Tämä ei ollut väärinkäsitys. Tämä ei ollut harkintakyvyn puute. Tämä oli tahallista, koordinoitua ja toteutettu samalla rennolla julmuudella, jota joku käyttää, kun hän pyyhkäisee pois epämukavuuden. Ja sillä hetkellä tiesin, että en ollut tekemisissä virheen kanssa. Olin tekemisissä suunnitelman kanssa. Sinä yönä, kun Serena tykkäsi viestistä, joka pyyhki minut pois, istuin yksin asunnossani ja avasin kannettavallani häämaksut. Rivi riviltä ne loistivat minua kohti. Paikan takuumaksut, valaistuksen säätöjä, catering-aikataulut, kukkien toimitukset, kaikki hyväksytty, kaikki maksettu minulta. Se näytti vähemmän juhlasta kuin kirjanpidosta, joka dokumentoi omaa katoamistani. Vuosien ajan sanoin itselleni, että perheeni ei tarkoittanut hyödyntää minua, että minä autoin, että tukeni helpotti asioita. Mutta tuijottaessani noita maksuja, näin vihdoin totuuden. He eivät luottaneet minuun, he kuluttivat minua. Puhelimeni värähti kerran. Uusi viesti perheen keskusteluketjussa. Serena lähetti jälleen päivitetyn istumajärjestyksen. Äiti haluaa sen sijaan minun suunnitelmani. Ei kiitoksia, ei kiitoksia, ei tunnustusta tunneista, jotka olin viettänyt toimivan suunnitelman laatimiseen. Oli surrealistista, kuinka nopeasti julmuus voi muuttua arkipäiväiseksi. Sulin kannettavan tietokoneen ennen kuin ehdin miettiä, mitä seuraavaksi tapahtuisi. Kädet eivät tärisseet, hengitys ei takertunut. Tuntui siltä, kuin jotain sisälläni olisi pysähtynyt ja terävöitynyt. Avasin yksityisviestin äidilleni ja kirjoitin 2 sanaa. Hyvä valinta. Hetken ajan peilikuva tuijotti minua pimeästä ikkunasta. Rauhallinen, tyyni nainen, joka oli vihdoin astunut ulos roolista, jota ei ollut koskaan valinnut. Sitten lisäsin toisen lauseen, jota he eivät odottaneet. Sitten olette vapaita myös maksuistani. Ei selityksiä, ei vihaa, vain faktat. Painoin lähetä, painiketta. Seuraava hiljaisuus tuntui melkein pyhältä. Avasin kannettavan tietokoneeni uudelleen, tällä kertaa tarkoituksella. 1 kerrallaan, kun vetäisin lankoja gobeliinista, tarkistin kaikki tapahtumaan liittyvät sopimukset. Catering, valaistus, tiimi, tapahtumapaikka, koordinointi, koristelu, vuokrat, jokainen sopimus oli sidottu henkilökohtaiseen tiliini. Jokainen hyväksyntä oli minun nimissäni. Valta, jonka he olivat olettaneet olevan heidän, oli aina ollut minun. Minun ei tarvinnut riidellä heidän kanssaan. Minun piti vain lopettaa heidän tukemisensa. Lähetin jokaiselle toimittajalle sähköpostin, jossa viittasin sopimuksen kohtiin ja aikatauluihin.
Emme jatka yhteistyötä. Peruuttakaa odottavat laskut. Älkää käsitelkö lisäsuorituksia. En paljastanut perheongelmia. Tämä ei ollut kostonhimoista juoruilua. Se oli selkeä ja ammattimainen rajojen asettaminen. Työskennellessäni huoneeseen täyttyi outo tunne. Se ei ollut tyytyväisyyttä eikä kostoa, vaan vain yhdenmukaisuus, kuin olisin vihdoin toiminut tavalla, joka vastasi todellisia tunteitani. Noin keskiyöllä kuulin pehmeän koputuksen ovellani. Se oli isoäitini. Hänen pienikokoinen vartalonsa näytti vielä pienemmältä käytävän valossa. Hän astui sisään ja istui sohvalleni, silittäen hameensa, kuten hän aina teki kerätessään rohkeutta. Tiedän, että he ovat satuttaneet sinua, hän sanoi hiljaa. Mutta sinun ei tarvitse enää kantaa sitä taakkaa. Hänen äänensä värisi, ja se enemmän kuin mikään muu avasi jotain minussa. Perheeni oli kohdellut häntä samalla tavalla, jälkikäteen ajateltuna, käytettävänä resurssina. Hän tiesi, mitä tarkoittaa rakastaa ihmisiä, jotka eivät suojele sinua. Otin hänen kätensä. En kanna niitä enää. Isoäiti, valitsen tällä kertaa meidät. Hän nyökkäsi, silmät loistavat, ei surusta, vaan ylpeydestä. Ennen kuin hän lähti, hän kuiskasi. Kun he tulevat kotiin, olemme valmiina. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni uskoin häntä. Aamuna, jolloin heidän oli määrä palata, oli outo hiljaisuus, ikään kuin kaupunki olisi pidättänyt hengitystään. Isoäitini istui keittiön pöydän ääressä, taitellen ja avaten samaa lautasliinaa, katseensa harhaillen ikkunaan muutaman sekunnin välein. Keitin teetä vain pitääkseni kädet kiireisinä, höyry lämmittäen kasvojani, kun todellisuus vakiintui syvemmälle rintaani. Tämä oli päivä, jolloin kaikki muuttui. Tarkistin puhelimeni viimeisen kerran. Perheeltäni ei ollut viestejä, ei edes kohteliaisuutta osoittavaa päivitystä heidän lennostaan. Ei tietenkään. Heidän mielestään minua ei ollut olemassa, elleivät he tarvinneet ratkaisua. Mutta tänään he tarvitsivat jotain aivan muuta. Oletko varma, että olet valmis? Isoäitini kysyi hiljaa. Nyökkäsin, enemmän kuin valmis. Saavuimme lentokentälle aikaisemmin kuin oli tarpeen. Isoäitini piti minua käsivarresta, kun kävelimme terminaalin läpi. Hän ei puhunut paljon, mutta hänen läsnäolonsa oli ankkuri, jota olin tarvinnut koko elämäni vakaa, lämmin ja rehellinen. Jokainen askel tuntui siltä, kuin olisin takaisin vallannut maata, jonka en tiennyt menettäneeni. Asianajajamme Mason tapasi meidät saapuvien lentojen aulassa. Hän oli rauhallinen, hillitty, sellainen henkilö, joka sai kaaoksen tuntumaan hallittavalta. Hän nyökkäsi meille ennen kuin avasi kansion. Kaikki on kunnossa, hän sanoi. Odotamme, kunnes he tulevat matkatavaroiden luovutuksesta. He lähestyvät todennäköisesti teitä ensin. Olkaa valmiina siihen. Valmiina heidän versionsa tarinasta. Mutisin. Hän hymyili heikosti. Ihmiset, jotka ovat riippuvaisia teistä, ovat harvoin valmiita kohtaamaan maailman, jossa olette lakanneet antamasta. Isoäitini puristi kättäni. Liike sai meidät kiinnittämään huomion liukuoviin. Matkustajat alkoivat tulla ulos väsynein askelin ja rypistyneissä vaatteissa. Sitten näin heidät. Marissa kulki suorassa linjassa edellä, ilme terävä kuin hän olisi palannut voitokkaalta lomalta. Serena seurasi tiiviisti perässä, vetäen ylikuormattua matkalaukkua. Damon käveli hänen takanaan, kasvot puhelimeen upotettuina. Hetken ajan vaistoni veti minua. Vanha halu tervehtiä heitä, tasoittaa tilanne, pysyä riittävän pienenä rauhan säilyttämiseksi. Mutta se versio minusta kuului elämään, jota en enää elänyt. Äitini huomasi meidät ensin. Hänen kasvoillaan välähti hämmennys, joka vaihtui nopeasti ärtymykseksi. Mitä te täällä teette? Hän tiuskaisi ja kiristi takkiaan tiukemmin hartioilleen. Sinun ei tarvinnut hakea meitä. Meillä on jo kyyti. Emme ole täällä hakemassa sinua, sanoin. Serena pyöräytti silmiään. Mitä sitten? Olette täällä pyytämässä anteeksi, että pilasitte hääsuunnitelmamme, isoäitini hengitti terävästi. Mason astui esiin ennen kuin ehdin sanoa mitään. Hyvää huomenta, nimeni on Mason Hill. Edustan Valentinaa ja hänen isoäitiään asiassa, joka vaatii välitöntä huomiotanne. Äitini kasvoista katosi väri. Serena räpytti silmiään nopeasti ja hänen rintansa nousi matalina hengähdyksinä. Tämän täytyy olla vitsi, Marissa sanoi ja pakotti itsensä nauramaan. Asianajaja. Miksi? Häärahojen taloudellisesta hyväksikäytöstä. Mason vastasi rauhallisesti ja ojensi hänelle kirjekuoren.
ja yrityksestä käyttää äitisi säästöjä ilman lupaa. Äitini nappasi asiakirjan, mutta ei avannut sitä. Emme ole hyväksikäyttäneet ketään. Kaikki oli sovittu. Valentina tarjoutui auttamaan. Hän tekee aina niin. Se on ongelma, sanoin hiljaa. Sinä odotit sitä, ei siksi, että halusin, vaan koska kieltäydyit näkemästä minua muuna kuin ratkaisujen lähteenä. Serena astui minua kohti ja osoitti minua sormella. Sinä hylkäsit vastuun. Sinä pilasit kaiken. Sinun olisi pitänyt vain pysyä poissa tieltä. Pysyä poissa tieltä. Isoäitini toisti hänen sanansa, vapisevalla mutta voimakkaalla äänellä. Sinä käskit hänen olla tulematta. Sinä sanoit tyttärelleni, ettei hän ole tervetullut häihin, jotka hän on maksanut. Serena horjahti ja hänen katseensa heikkeni. Äitini kääntyi isoäitini puoleen. Äiti, älä ole niin dramaattinen. Tämä on perheasia. Ei, isoäiti sanoi tiukasti ja nosti leukansa. Perhe ei hylkää yhtä henkilöä nostaakseen toista. Takamme oli alkanut kerääntyä väkijoukko. Matkustajat hidastivat vauhtiaan katsomaan ja kuiskivat, kun jännitys tiivistyi ilmassa. Äitini vihasi kohtauksia. Hänen poskensa punoittivat, kun hän katseli ympärilleen ikään kuin julkinen nöyryytys olisi jotenkin myös minun syytäni. Emme tehneet mitään väärää, Marissa väitti. Sinä vääristelet tätä. Mason avasi toisen canchan. Nämä ovat kopiot Valentinalle lähetetyistä viesteistä, mukaan lukien se, jossa hänet peruutettiin tapahtumasta. Ja tämä, hän nosti esiin toisen sivun, on dokumentaatio hänen suorittamistaan maksuista. Katsoin äitini silmien liikkuvan sivulta toiselle, hänen leuansa kiristyen. Sitten Mason ojensi Serenalle erillisen kirjekuoren. Mitä tämä on? Serena kysyi kulmakarvat kohollaan. Ilmoitus yrityksestä siirtää isoäitisi hätärahasto, Mason vastasi kylmällä äänellä. Valentina on seurannut tiliä, koska hän on ainoa perheenjäsen, joka ei ole koskaan nostanut siitä rahaa. Serena puristi kirjekuorta kuin se olisi polttanut häntä. Marissa kääntyi takaisin minua kohti, äänensä ohut ja terävä. Kuinka uskallat tuoda vieraita ihmisiä yksityisasioihimme? Sinä teit siitä yksityisen, kun työnsit minut ulos, sanoin. Ja teit siitä laillisen, kun yritit käyttää isoäidin säästöjä, koska omat säästöni olivat loppuneet. Damon, joka oli pysynyt oudon hiljaisena, puhui vihdoin. Kuulkaa, voimmeko kaikki rauhoittua? Tämä on menossa liian pitkälle. Menossa liian pitkälle, isoäitini toisti. Sinä rohkaisit Serenaa pyytämään lisää. Lisää rahaa, lisää tukea, asioita, joita hän ei ollut ansainnut. Damonin leuka kiristyi. Se ei riitä. Serena tiuskaisi hänelle. Lopeta puhuminen. Jotain hänen sisällään näytti tyhjenevän. Hänen hartiansa painuivat alas, ja hänen rohkeutensa valui pois hitaasti ja tuskallisesti. Hän näytti vähemmän siltä kimaltelevalta morsiamelta, joksi hän oli kuvitellut itsensä, ja enemmän lapselta, joka oli jäänyt kiinni itsekkäästä teosta. Äitini käsi tärisi, kun hän työnsi asiakirjat takaisin Masonille. Voimme korjata tämän. Kerro vain, mitä haluat, Valentina. Hengitin syvään, rauhallisesti ja varmasti. Haluan teidän ymmärtävän, että olen saanut tarpeekseni, sanoin. Tarpeekseni olla teidän turvaverkkonne. Tarpeekseni maksaa seurauksista, joista ette koskaan opi. Tarpeekseni teeskennellä, että olemme perhe, kun kohtelette minua kuin virhettä. Hiljaisuus levisi välillemme, raskas ja tukahduttava. Sitten Serena kuiskasi. Joten sinä rankaiset meitä. Ravistin päätäni. Ei, minä suojelen itseäni. Mason puuttui taas asiaan. Sinun on noudatettava tiettyjä vaiheita. Sinun on vastattava näihin ilmoituksiin annetussa ajassa. Ja ennen kuin tämä asia on ratkaistu, et saa käyttää isoäidin tilejä. Marissa avasi lopulta kirjekuoren. Hänen silmänsä skannasivat ensimmäisen rivin ja hänen ilmeensä mureni, kun pelko korvasi suuttumuksen. Tämä voi saada meidät vaikeuksiin, hän kuiskasi. Se on jo saanut, isoäitini vastasi. Äitini katsoi meitä vuorotellen, ja hänen itseluottamuksensa haihtui. Valentina, ole kiltti, olemme perhettä. Katsoin häntä silmiin selkeiden kanssa, jonka olin ansainnut kovalla työllä. Perheen on tarkoitus suojella toisiaan, ei vain itseään. Ensimmäistä kertaa elämässäni hänellä ei ollut vastausta. Damon liikkui epämukavasti. Serena pyyhki poskensa, sotkien maskaransa. Edward, joka oli pysynyt hiljaa tähän asti, astui lopulta esiin. Olen pahoillani, Val, hän sanoi pehmeästi. Meidän olisi pitänyt toimia paremmin. Se oli lähinnä anteeksi pyyntöä,
mitä olin koskaan kuullut häneltä. Nyökkäsin ja hyväksyin sanat antamatta niiden olla mikään tekosyy. Mason keräsi kansionsa. Olemme vel mieta. Isoäitini tarttui jälleen käsivarteeni, otteensa vakaana. Kun käännyimme lähteäksemme, äitini huusi minua. Valentina, mitä meidän pitäisi nyt tehdä? Pysähdyin hetkeksi katsomaan häntä silmiin. Keksikää itse, sanoin. Samalla tavalla kuin odotitte minun tekevän. Ja sillä sanoin, kävelin pois, en vihasta, vaan vapaudesta. Ensimmäisestä todellisesta vapaudesta, jonka olin tuntenut vuosiin. Seuraavien viikkojen aikana kaikki asettui niin kuin totuus aina tekee, hiljaa, mutta pysyvästi. Masonin jättämät ilmoitukset etenivät, ja ensimmäistä kertaa isoäitini säästöillä oli todelliset rajat. Ei enää lainanottoa, ei enää perheperinteeksi naamioitua painostusta. Tili oli suojattu ja niin oli hänkin. Sen jälkeen kävin hänen luonaan useammin. Istuimme hänen pienessä puutarhassaan, kun hän leikkasi ruusuja samalla tavalla kuin silloin, kun olin lapsi. Mutta tällä kertaa hän ei näyttänyt väsyneeltä. Hän näytti kevyemmältä, ikään kuin hän olisi pidättänyt hengitystään vuosia tajuamatta sitä. Hääsuunnitelmat kariutuivat melkein yhdessä yössä. Myyjät lähettivät vahvistukset peruutetuista maksuista. Puhelimeeni tuli viestejä, joista osa oli vihaisia, osa noloja, osa tuskallisen hiljaisia. En vastannut yhteenkään niistä. En ilkeeksestä, vaan koska ei ollut enää mitään sanottavaa. Eräänä iltapäivänä isoäitini laski kätensä kädelleni. Pelastit meidät molemmat, hän kuiskasi. Mutta en tuntenut olevani pelastaja. Tunsin olevani joku, joka vihdoin astui omaan elämäänsä. Joten hain vapaaehtoistyöhön paikalliseen tukikeskukseen, joka auttoi ikääntyneitä, kuten isoäitiäni, jotka ansaitsivat suojelua jo kauan ennen kuin kukaan huomasi heidän tarvitsevan sitä. Kerrankin en korjannut kaaosta. Valitsin tarkoituksen. Takautuvasti ajattelin ennen, että rakkaus tarkoitti kaiken kantamista niiden ihmisten puolesta, jotka väittivät tarvitsevansa minua. Mutta todellinen rakkaus, sellainen, joka parantaa eikä kuluta, ei koskaan pyydä sinua katoamaan, jotta muut voivat loistaa. Perheeni valinnat eivät määritelleet minua, rajani määrittelivät. Ja pois käveleminen ei ollut jonkin rikkoutuneen loppu. Se oli rehellisen alun alku. Jos tämä tarina resonoi sinulle, jaa kokemuksesi kommenteissa. Kerro minulle, mistä kuuntelet, ja muista tilata, jotta et missaa seuraavaa,